siinä lempää tässä. Nyt kannattaa suunnata kohti uutta hallia ja esiintymislavaa. Hienosti on jo tullut yleisöä paikalle, tulkaa lähemmäs lavaa. Täällä on kyllä tilaa. Mutta sen pidemmittä puheita on tullut aika räjäyttää tunnelma kattoon. Tiedätte kaikki, kuka on meidän seuraava legendaarinen esiintyjä, joka äsken myös tunnustautui olevansa täys konehullu. Hyvä yleisö, toivottakaa tervetulleeksi Mata Valtonen!